Moikka! Mun nimi on Viljami ja tää on liikuntaa meille kaikille. Tällä kertaa meillä olisi vuorossa core-setti, eli keskivartaloa jumpataan tällä kertaa. Pääasiassa keskitytään vatsalihaspuolelle, mutta kyllä tulee kauttaaltaan koko meidän core, eli se ydin, ottamaan treenistä osumaa ja sitä kautta kehittymään. Meillä on 3 liikeparia. Eli liikepari sisältää 2 liikettä, joita tehdään vuoron perään. Me tehdään aina 3 kiekkaa sitä liikeparia ennen kuin siirrytään pienen tauon jälkeen seuraavaan liikepariin. Tämä on suht matalan kynnyksen treeni, tosin se loppuu kohden menee vähän haastavammaksi, mutta mulla on kyllä sulle helpotuksia sitten tarpeen tulle. Aloitetaan ekasta liikeparista. Mä näytän ekaksi liikkeet. Nämä on hyviä oivia tähän lämmittelyyn nämä liikkeet. Tasapaino tulee myös jonkun verran mukaan. Liike 1. Sivuttaissuunnassa kyynärpää polvi kosketuksen. Eli aktivoidaan sitä keskivartaloa, toki raajojakin vähän mukaan. Tämä on liike 1. Liike 2. Sen parina tehdään ristiä. Eli pikkasen tulee sitten jo kiertoa sinne. Eli keskivartalo on monipuolisemmin töissä. Tehdään aina 40 sekuntia töitä, 20 sekuntia vaihtoaika ja 3 kiekkaa. Eli helpoista aloitetaan. All right. Eli ensiksi sinne sivulle. 5, 3, 2, 1 ja mennään. Ei ole kiire mihinkään, teet maltillisia. Hyviä toistoja. Pyrit pitää sen tasapainon hallinnassa. Jos ei liikkuvuus riitä siihen, että kyynärpää ja polvi koskettaa, niin tee sen verran, kun kykenet. Eli oman liikkuvuuden rajoissa mennään. Tahti on sun oma. Ei tarvitse tehdä mun tahtia, ei tarvitse tehdä musiikin tahtia. Sä määrää temmon, jos lonkka tai muu väsyy, pidät hetken huilin. 2, 1, yes, ja vaihto. 20 sekkaa vaihtoaika. Eli voit pitää omaakin taukoa tarpeen tullen. Mut pyrit taistelemaan nää 40 sekkaset. Ei oo ihan mahdottoman pitkä työaika. 3, 2, 1, ja ristiin. Eli ikään kuin sama liike kuin äsken, mutta nyt saadaan vähän enemmän kiertoa sinne keskivartaloon. Jos tosiaan et saa puristettua sitä jalkaa tarpeeksi ylös, et saisit siihen kyynärpääkosketuksen, teet oman liikkuvuuden rajoissa. Lonkan seutu, lantion seutu, meillä on isosti mukana. Ne kuuluu siihen keskivartalon tukipakettiin. Jos tarvii huilaa välillä, huilaa välillä. Ja hyppää takas mukaan. 2, 1 ja vaihto. 1/3 tehty, eli 3 kiekkaa tehdään aina sitä liikeparia ennen kuin pidetään pieni huili ja mennään seuraavaan. Sitten taas nostot sinne sivuille. 5, 3, 2, 1 ja mennään. Hyvät maltilliset toistot. Tahti on sun oma. Hallitse se tasapaino. Yhdellä jalalla seisominen on omiaan aktivoimaan meidän syviä vatsalihaksia. Kolme, kaksi, yksi, yes. Ja vaihto sitten tulee taas ristiin. Aina sulla on se 20 sekuntia vaihtoaikaa, voit hörppääkin siinä välissä, jos tuntuu, että kerkiit ja se on tarpeen. 5, 3, 2, 1 ja mennään. Muista, että ei ole kiire, teet hallittuja. Hyviä toistoja.
tämän jälkeen enää yksi kierros näillä liikkeillä. Sitten saat vähän pidemmän breikin. Kolme, kaksi, yksi. Ja vaihto. Yhtä kiekkaa huutaa. Itsellä ainakin tuntuu siellä lantioseudulla. Mikä on toki tarkoituskin. Saadaan koko se meidän kore lantiota myöten aktiiviseksi ja kehittymään. Sit sivulle. Vikaa kertaa. Kolme, kaksi, yksi. Ja mennään. Puristat oikein kunnolla ittees kasaa. Sieltä keskivartalosta rutistat vatsan joka kerta tiukaksi. Jos tarvii lepuuttaa, lepuuta välissä, hyppäät sitten takas mukaan. Yes, ja huili. Sitten vielä kerta ristiin. Sitten saat pidemmän breikin, ansaitun breikin. Nyt satsaa siihen, että rutistat oikeasti itse sieltä vatsasta kasaan. Kolme, kaksi, yksi. Ja mennään. Puristat vatsalihakset ruttuun. Jälkeen pääset tauolle. Sitten siirrytään lattiatasoon sen tauon jälkeen. Sitten ei ole niin raskas lonkalle enää tai lantioseudulle. Kolme, kaksi, yksi. Yes. Ja huili. Ravista, ota huikkaa. Voit vähän pyöräyttää lantiota, jos tuntuu, että äsken sinne tuli osumaa. Toki oli ihan aiheellista, tavoitteellista osumaa. Saadaan koko sitä keskivartalopalettia mukaan. YouTube näyttelee sulle jonkun mainoksen tähän väliin. Sen jälkeen jatketaan seuraavan liikeparin parissa. Keskivartalo pysyy tiukkana, niin ei tuu selkään kipuja. No niin, arvoisat kanssatreenaajat. Sit rupeis olee tauko vietetty aika jatkaa hommia. Tuu sinne lattiatasolle. Ota semmonen noin 90 asteen, ehkä vähän reilumpi polvikulma jalkoihin. Ja sen jälkeen selinmakuasennosta irrota ainakin lapaluut irti, mieluusti vähän yläselkää myös. Ja tästä lähdet kurottamaan vuoron perää kohti kantapäitä. Eli tulee ikään kuin vähän staattinen pito, kun pidät ittees pystyssä, mutta dynaaminen se kierto liike. Ja voit aina välissä huilahtaa, jos siltä tuntuu. Sen liikeparina vatsat kiertäen ristiin, eli samankaltainen liike kuin äsken tehtiin seisalteen, eli vastakkainen polvi ja vastakkainen kyynärpää. Jos et meinaa päästä sieltä istumaan noususta ylös, niin tuot vaan polvea sen verran lähelle, että saat vianon osuman sinne ja puristat ittees irti lattiasta sen verran,
kun pystyt. Mut jos onnistuu, niin nosta istumanousuomaisesti itses aina kyynärpäällä sitä polvea kohti. 40 sekkaa töitä, 20 sekkaa vaihtoaika, niin kuin ekassakin liikeparissa. 3 kiakkaa. Alright. Sitten se noin 90 asteen polvikulma. 3, 2, 1. Ja mennään. Eli lapaluut ja yläselkää irti lattiasta. Jos tarvii huilaa välissä, Sitten taas nostat ittees ylemmäs. Ja lähet sinne kohti kantapäätä. Ei tarvi siis osua sinne kantapäähän. Lähet vaan tavoittelemaan sitä. Nyt on tiukka liike, jos tarvii huilaa huilin välissä. Ja taas tuut takas mukaan omaan hyvään tahtiin. Ei oo kiire. 2, 1, jes. Ja vaihto. Rentouta. Tiukka liike. Mut huilit sen verran, kun täytyy siellä väleissä. Sitten ne vatsat ristiin, kyynärpää kohti polvea. Sama alkuasento, paitsi että kädet pään taakse. 2, 1 ja mennään. Tässäkään ei ole kiire mihinkään. Jos tarvii huilaa välissä, Sit tuu takas mukaan. 2, 1. Yes. Ja vaihto. 1/3 näillä liikkeillä tehty. Sit taas lähdetään hamuilemaan niitä kantapäitä. 3, 2, 1. Yläselkää irti lattiasta ja lähet kääntelemään maltilliseen tahtiin. Jos tarvii huilaa, siinä tulee pitkä pito. Huilaa ja tuut takas mukaan. 10 sekkaa. Kolme, kaksi, yksi ja vaihto. Venytä tai rentouta ihan nopeasti vaan. Sitten lähdetään viemään ristiin. Ja 2, 1 ja mennä. Eli tosiaan, jos et meinaa saada ittees ylävartaloa ylös sieltä lattiasta, niin tuot polvea kohti, mutta ainakin se kohti tulevaa polvea vastakkainen lapaluu pitäisi saada irti, että tulee jonkun verran edes supistusta sinne vatsalihaksiin. Mutta tehokas liike on tääkin, kunhan vaan saat sitä lapaluuta irti lattiasta. 2, 1. Yes. 1 kierros vielä. Selkeästi on jo tiukempi kuin se ensimmäinen setti. Varmasti tuntuu vatsalihaksissa ja hyvä niin. Se on totta kai tämän treenin tarkoitus niitä kehittää. Kantapääkosketukset. 2, 1. Ja mennään. Ei tosiaan tarvii nimen mukaisesti koskea, lähinnä hamuilet, kunhan se yläselkä pysyy irti lattiasta, ainakin ne lapaluut. Jos tarvii huilaa välissä, niin rentouta ja mahdollisuuksien mukaan mahdollisimman nopeasti takas hommiin.
Kolme, kaksi, yksi, yes. Sitten vielä ne vatsat ristiin. Sitten pääset ansaitulle tauolle ennen viimeistä liikeparia. Viis, kolme, kaksi, yksi ja mennään. Eli muista sen helpotetun version. Tuot polvea ittees kohti. Irrotat vastakkaisen lapaluun. Jos vaan pystyt, niin lähde istumaan nousuomaisesti hakemaan vastakkaista kiinärpäätä sinne polven luokse. Jos tarvii huilaa ja sitten tuut takas mukaan joko helpotettu versio tai ylösnousuun. 2, 1, yes, ja huili. Hyvä. Rentouta tai venytä, ravistele, vedä happea, ota huikkaa. Meillä on yksi työpatteri, yksi liikepari jäljellä. Vielä vähän haetaan monipuolisuutta sinne keskivartalon aktivointiin. Ei tuo ole helppo pätkä sekään, mutta siinäkin on pientä semmoista sallittua helpotusta, jos sille on tarvetta. YouTube näyttänee taas jonkun mainoksen tähän väliin ja sen jälkeen mennään siihen vikaan työpariin. Keskivartalo pysyy tiukkana, niin ei tuu selkään kipuja. No niin, arvoisat kanssatreenaajat, se olisi viimeinen liikepari. Ja liikepari muodostuu pikkasen eri lailla kuin äsken. Nämä kaikki liikkeet on lankkuliikkeitä, mutta siihen tulee pieni twisti. Eli perusasento on lankkupitoasento. Jos on kyynärvarret maassa, väkiät maassa, tarvittaessa myös polvet. Mutta joka tapauksessa on keskivartalo tiukkana, lantio stabiilina, se ei laske sinne alas eikä nouse kohti kattoa. Mutta sitten, toi ei olekaan se liike, mitä tehdään, tämä peruslankku, vaan me otetaan siihen raajan nostoa mukaan. Liikepari, sen eka liike, on se, että toinen jalka on ilmassa. Ja sen parina voit vähän levittää jalkoja, niin on käsi ilmassa. Ja arvatenkin toiselle kierrokselle vaihdetaan sitä ilmassa olevaa jalkaa ja ilmassa olevaa kättä. Muuten systeemi on sama ajallisesti, eli 40 sekkaa pitoa, 20 sekkaa huiliaikaa välissä. Eli käytännössä 4 40 sekkasta, eli 1 40 sekkainen per raaja. Alright. Tiukka pito vielä koko kore hommiin. Eli ekaksi toinen jalka ilmassa. Hae lankkuasentoa, 3, 2, 1. Ja pidä. Toinen jalka ilmassa. Tarvittaessa voit pitää sitä toisen jalan polveen maassa. Se ihan pikkasen keventää sitä liikettä. Vasta jos on ihan pakko. Jonkun verran hartiaseutu ja lantioseutu on taas töissä. Jos on ihan pakko huilaa välissä, niin huilaat välissä. 3, 2, 1. Ja vaihto. 20 sekkaa vaihtoaika. Sitten on toisen käden vuoro.
Nyt ottaa joko saman puolen tai vastakkaisen puolen, ei ole merkitystä. Nyt avaa jalkoja nyt vähän enemmän auki. 3, 2, 1 ja pidä. Ja nyt oot tarkkana, että sun lantio ei lähde kippaamaan, vaan pysyt siinä stabiilissa lankkuasennossa. Tarvittaessa voit tuoda ne polvet maahan, kunhan pidät keskivartalon tiukkana. Ja 3, 2, 1 ja vaihto. Sitten toinen kierros, eli toinen jalka ja toinen käsi. Sitten ollaan jo maalissa. Ja 5, 2, 1 ja pidä. Ja tarvittaessa taas voit hetkeksi tai koko työajaksi laskee sitä toista polveekin maahan. Pyri sinnittelemään. Tällä haetaan pientä epätasapainoa. Saadaan vielä aktiivisemmaksi ne keskivartalon tukevat lihakset. Kolme, kaksi, yksi ja vaihto. Viimeinen, vika 40 sekkanen, tai sen verran kun kykene. Viimeisen raajan, eli toisen käden vuoro. Ota jalkoihin vähän leveämpi asento. Ja 3, 2, 1 ja pidä. Muista, että se lantio ei saisi lähteä kippaamaan. Eli ei voi näyttää tältä, kurkkaa tänne, vaan sulla on lantio samassa asennossa kuin peruslankussa. Ja tarvittaessa voit käyttää niitä polvia maassa, mutta mahdollisuuksien mukaan toki polvet ilmassa. Maali näkyy jo. 3, 2, 1. Yes. Ja huili. Valmiita ollaan. Ravistele sitä hartia seutua. Vähän oli lyhkäsempi, kun ei tullut 3 kiekkaa, oli vaan 2 kiekkaa. 1,40 sekkanen per raaja. Mutta oli varmasti tiukka. Itsellä ainakin rupesi hikikarpaloita muodostumaan. En tiedä, oliko fyysistä hikeä vai tuskan hikeä, ehkä molempia. Jos tuntuu siellä lantion seuduilla, niin anna taas muutamia pyöräytyksiä molempiin suuntiin sinne. Semmonen keskivartalo treeni meillä oli tällä kertaa. Mun nimi on Viljami. Tämä oli liikuntaa meille kaikille. Ota ihmeessä meidän kanavaa tilaukseen, niin näet meidän laajaa liikepankkia tai muitakin ryhmäliikuntatunteja. Kiitos, että olit mukana ja nähdään ensi kerralla. Keskivartalo pysyy tiukkana, niin ei tuu selkään kipuja.